Sitten siellä on semmonen vähän, että se tahtoo leikillä ja ottaa vieraita. Niin kaikki, oliko se mistä ei tule ihan leikkissä? Suostupaikka menee lentokoneessa. Yeah! Jaha, vedä. Etuhampaan varma käytössä. Tuolla. Ei sulla olekaan tarkkaan. Mä vähän semmoinen jännittäjä tässä. Sen takia aikana lopetin. Silittää ja taputtaa. Varo, ettei hiina liikaa tai enää kelkkaa. Vähän hassu peli tommonen vai? Silittää ja taputtaa. Onko se niinku pakko seistä siellä? Ne voi seistä siinä ja katsella pelkkää, jos se loppuu. Kerrohan ei kauheasti pelännyt. Tällä on tietyllä tavalla ruusunpunaiset silmälahdet tällä koiralla, että tämä ei näe maailmassa juurikaan uhkaa. Että ainoa tilanne, missä sillä alkoi oikeastaan maailma kaatua päälle, oli kun se kytkettiin seinään. Ja siinä sitten näytti pikkusen muutamia ominaisuuksia, mutta muuten nämä kaikki uhat, se ei oikein osannut suhtautua niihin. Se on vähän niin kuin tosissaan. No joo, eli se ei tosiaan ottanut mitään tosissaan. Ei hyökkäyksiä ja tällä tavalla. Mutta se mitä saatiin tässä, niin juuri tämä, että se tavallaan ei ota asioita tosissaan. Onko sitten tuomarien heikkoutta, huonoutta, on muuta, että ei saada asioita tarpeeksi selvästi sille sanottua, en tiedä. Mutta niin monessa paikkaa, että kuitenkin kelkka meni sillä tavalla ok, mutta siitäkin puuttui, että se ei todellakaan kokenut siinä uhkaa. Eikä siinä jäi pikkojen näkemättä se, että mikä sen toimintakyky on. Joo, joo. Mutta sitten pimeässä huoneessa, kun sitten katsotaan toimintakykyä ilman uhkaa, niin sille tuli yllättäen tenkkapouhi siitä luiskasta ylös. Se ei millään uskaltanut nousta sinne ylös. Ja sen jälkeen, kun se siitä kynnyksestä selvitti, niin sitten se alkoi toimimaan ihan järkevästi, että toimintakyky on plussan puolella +1, se on kohtuullinen. Joo. Ja terävyys, miten se puolustaa itseään, kun se kytketään tuonne seinään. Niin, siinä tosiaan vähän sille tuli sellainen ikävä olo ja äitiä tuli ikävästi, toisin tuolla sitä kutsuttiin luokse, mutta ei se tosiaan halunnut vastustaa hyökkääjää, mutta ei se suuremmin kuitenkaan siitäkään järkyttynyt. Sillä se ei tosiaan taas ottanut mitään uhkaa minusta. Niin terävyys on +1, se on pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Ja puolustushalu. Edelleen sama kuvio tässä tämän uhan kanssa.
Se oli siinä edessä, mutta se ei oli taas aivan outo tilanne. Se ei ymmärtänyt siinä mitään uhkaa. Se on siinä. Se on vastustanut eikä siitä, että se nyt oli siinä edessä. Ei painut kuitenkaan tilannetta, niin puolustushalua katsottiin, että se on +1 pieni. Joo. Ja taisteluhalu. Se haluaa käyttää leukoja ja lihaksia vastustaa näitä meidän kuukkia täällä, niin todellakin siinä jäi taas sellainen keppileikissä. Se nyt otti kepin suuhunsa, mutta suurempaa tanssia siihen ei tullut. Ja samoin sitten kelkkaa se ei vastustanut, eikä seinässä sen kummempaa, niin taisteluhalu -1 pieni. Ja hermorakenne taas putoaa tänne sillä tavalla yleiseen sarjaan +1 hieman rauhaton. Muuten meni oikein nätisti tuolla, mutta sitten se kuormitus alkoi näkymään, kun jätettiin yksin. Joo. Ja samoin tämä pimeä huone teki sen, että se ei päässyt ylös siitä, vaan se jäi pyörimään paikalleen hakemaan ovesta ulos ennen kuin sitten pääsi ylittämään kynnyksen. Temperamentti. Joo, tää malttaa vähän aikaa aina katsella asioita ympärilleen. Ei ole säntäämässä ihan ensimmäisenä joka paikkaan, että temperamentti on +2 kohtuullisen vilkas. Ja hyvin se näkee ja kuulee asioita ympäriltään. Mutta sillä on sellainen pieni viive reaktioissa. Se on ihan ok. Ja kovuus +1 hieman pehmeä. Se muistaa näitä asioita, vaikka tuolla varsinaisessa testissä tynnyrihaalarilla sitä ei nähty sen kummemmin, mutta edelleen tulee tää pimeä huone, mikä on oikein hyvä mittari näissä eri asioissa. Niin siinä tuli tää pehmeys ja muistopuoli esiin. Juoksepäästävyys. Siinähän ei ole minkäännäköistä ongelmaa missään vaiheessa. Se on hyvän tahtoa luoksepäästävä ja erittäin avoin koira. Se näyttää selvästi, että mitä mieltä asioista on, että maailma on kiva paikka. Laukauspelottomuus on plussalla, laukausvarme. Joo. Tulos plussaa 135, vähennystä tuli taisteluhalusta 10 pistettä, eli lopputulos 125 ja hyväksytty. Kiitoksia. Joo. Kiitos.